sovittu. Eli nyt on siis Pukin pika-alkeet 4 tuntia 28.5.2011 Pasilassa. Aloitetaan ihan, me aloitettiin ensin irtiotteessa ja vientiseuranta, oli erilaisia harjoitteita. Mentiin tällä lailla, sitten mentiin kehässä, kuljettiin, mentiin eteenpäin, taaksepäin. Sitten meillä oli matching-otteessa, ei koskettu, tehtiin vasenta ja oikeata käännöstä. Ja sitten kun sai ottaa kiinni, niin tehtiin vasen ja oikea käännös. Ensin oltiin kehässä, liikuttiin, mies lähtee koko ajan alta pois, jos me ollaan tätä kehässä puutilaa mukia. Eli mies koko ajan siirtyy vasemmalle, me molemmat mennään kehässä. Sitten ensin on tämä helpompi, on tämä vasen käännös, tapahtuu niin, että mies pysäyttää viennin ja nainen kääntyy omalla kierron voimalla ympäri. Mies ei saata, mutta naisen pitää myös pitää se raami niin, että sieltä tulee se vaste. Ja sitten oli oikea käännös, joka vietiin niin, että mies vei oikean käten vartaloaan kohti, vatsaa kohti. Eli itseenpäin. Ja itseenpäin vienti ei ole mahdollista, ellei mies siirry hiukan tuonne sivuun vasemmalle. Ja sitten kun nämä yhdistää, niin tulee vasenta ja oikeata käännöstä. Vasen, oikea, vasen, oikea. Ja sitten samat niin, että pidettiin kiinni. Eli vasen, oikea, vasen, oikea. Kiinniotteessa olennaista on se, että mies vie käteensä naisen silmien eteen ja nainen ei nosta omaa kättään enempää kuin sinne silmien tasalle. Ja sitten oli kuvioita. Aloitettiin tämmöisellä, nainen tuli kainaloon, molemmat kävelee niin, että mies kävelee eteenpäin, nainen taaksepäin. Mies päästää otteen irti ja frisbeellä auki. Ja sama juttu niin, että mies pyörähtää samaan aikaan. Ja sen jälkeen oli tämmöinen, missä mies piti kättä naisen lantiolla ja pyörii naisen ympäri. Periaatteessa samankaltainen kuin tuo äskeinen kävely, mutta siinä sitten on vähän erilainen liike muuten. Ja sitten meillä oli viimeisenä, voisi sanoa vähän niin kuin haasteena teille, heitettiin tämmöinen etenevä kuvio, joka on aika hankala. Eli taka-askel ja mies kääntää selkänsä. Molemmat selät vastakkain, mies lähtee perään, nainen. Jossa edetään vuorotellen. Mutta todettakoon, että tämä ei ole ehkä ihan alkeistuksin asia, mutta laitettiin teille nyt niin kuin mietintämyssyyn, että Pukilla voi myös edetä. Se oli siinä.